Nyt on menossa armoton hämmennys keskitalvella 2004. Meidän Matti laittaa korin nostaa ylös boardista. Mitään hirvittäviä vahinkoja ei ole sattunut. Muuta kuin se, että suomalaista moottoriurheilun historiaa muutetaan täällä ja kustomoidaan autoja. Siellä se Mattin auto. Tää lähikuva. Noin. Runko alkaa olla hiekkapuollus valmiina. Kori retkettää katossa. Viime kesänä tehdyt peltityöt on osittain ruostunut niistä kohdista, mistä ei ole päässyt maalaamaan.